No niin, terve taas. Se on Samuli täällä. Ja kello on 13.31. Kuuntelen Justimusta. No niin, siinä. Sieltä ne meinaa tulla seinän läpi. En tiedä onko tossa sitten seinän takana niin jonkunlainen keittiö. En tiedä. Mut tämmösen ne tuli laittaa tuonne äsken. Tommonen niinku vetskari tuossa ja muovit ja tommonen. No pidin poskeen perkele. Niin. Tämmönen remontti. Siellä ne vissiin, no siellä pizzaa jotain. Semmonen ääni kuuluu. Se on ihan semmonen. Että tää on nyt mun uutta videoblogia. Ja käykää nyt kommentoimassa ja kattelemassa ja ihmettelemässä. Ja kommentit tosiaan, niin kaikki kommentit vastaan otan kaikki vaan ihan mielin määrin, mitä mieltä olette ja toivomuksia ja aatteita ja heittäkää uusia ideoita. Niin meikä koittaa keksiä jotain kivaa, jotain hyvää ideoita teiltä hyvät katsojat. Otetaan tänään ehkä vielä lisää joku, täytyy vähän miettiä, että onko ideoita tai muuta. Ja ei siinä kai sitten vissiin muuta. Katselkaa, nauttikaa ja muistakaa heittää niitä idiksiä. Hyvä, moro!